ihan niinku loukkussa. Tule, kato. Nyt tulee semmonen kelkka, kun arvelet. Voi, kato. Katsotaan, että koira sanoo sieltä. Kuinka nopeasti se menee. Siellä voi olla. Mikä se sisällä on? Käydään kohta sisällä. Äiti haluaa katsoa tänne, käydään sisällä. Kato, nyt se menee. Kato, se menee äkkiä, menee rohkea. Kato. Pikkusen karvat pystyy. Hyvin näkyy. Niin on, ja kato, tommonen upea karva, niin kato oikein. Mutta... Kelkka on hauska. Kyllä me eiläkin juostiin heti, kun se vähän kelkaa. Mutta ei meillä osku ei mene näin nopeasti. Tuoko meidän halmi? Sille vauva. Ei sitä ihan vauva. Siinä tuli vähän ylimääräinen harminen. Joo. Se tuli niinku koiraa kohtaan. Eikö se pysähdy? No katso se nyt, että odotetaan, jos se koira kävisi haistaa. Kato ihana äidin selän takaa tulee. Eikö se pysähdy? Se kertoo. No kun se vei tuohon, se näytettiin koiralle. Ja se koira hakee täältä. Se katselee muualle, niin kestää olla hyvin Ei, mutta se on harmi silleen, koska se oli kyllä menossa siihen, mutta toivottavasti tuomari jotenkin noteeraa, että se oli jo menossa itse hyvin reippana. Nyt se katsoo täältä vähän. Niin. Noi toiset saa olla. Ne on tuomareita. Ne vahtii, katsoo mitä se koira. Aika fiksu, se teki siistiä. Kato kuinka pitkälle näille pääsee. Haluatko se kahvia? Joo, päivästä. Kankainen. Römpärönkillä on 25 puolista, joka tulee nyt tästä läpi sitä päivää. Onko niillä sitä nahka? Sillä ei ollut päätä olla täällä. Niin. Sitä vasta arveltaan, että joku jotenkin tulee sen päivän läpi. Toi otti siltä pään pois. Vähän sillä lailla, kun testaa. Kuntoon, katso saakka tuonne pikkuisen suuhun. Onko hieno? Mitä vauvaa? Mitä vauvaa? Se otti sen lippisen. Se otti sen. Kuinka tuo koira sen historiaa. Vähän hautunut.